Nyt tullaan! Nyt on menossa Varustelekan etäsotilasmarssi 2022. Aikaisemmilta vuosilta mukana ollut Ame ei päässyt tällä kertaa mukaan, mutta nyt me ollaan täällä Jarnon seuduilla Etelä-Karjalassa. Hyvin lähellä itärajaa. Pelottavankin lähellä näinä päivinä. Salpa-linja siis rakennettiin Stalinin erityisoperaation jälkeen vuonna 1940. On Suomen Maginot-linja. 1500 kilsaa pitkä. Koko itärajan mittainen puolustuslinja. Panssarintorjuntatykki on ollut tuossa vasemmalla ja konekivääri tässä oikealla. Meidän vaellus tulee tällä kertaa olemaan noin 25 kilsaa pitkä. Lähettäjiin tästä Miehikkälästä liikenteeseen ja suuntaan kohti Hostikkaa. Tulva-aika. Täällä on joku kävellyt täällä hangessa. Ensimmäisiä kilsoja viedään ja tässä on jo potentiaalia saada saappaat kastumaan. Saavuttiin panssaritorjunta tykisuojaa. No, päätä saa varoa, tuolla on tommosia terästappeja. Kyllä. Sitten tulee ilmeisesti keittiö. Näyttäisit sinun vanha ja jääkaappi. Veikkaisin tai pesuvallas. Kyllä siinä on lavoainen. Katohan vaan. Toinen mahdollisuus. Täältä pääsee torniin. Kyllä vaan. Älä kiipeä. Kyllä, siellä olisi sitten tosi paikka. Tuli saa panssaria ovat kiinni. Jätetty velko puupenkkikin. Väsähtää sitä ilmaa. Tää on itse asiassa miehistöbunkkeri eikä panssarintorjunta. Miksiköhän meille annettiin väärää tietoa? Ensimmäinen kuiva paikka. Ai. Ei oo lumikartta ei huomioinut, että jossain paikoissa saa metriä, joissain paikoissa ei yhtään. No, tässä 25 kilsaa kun tätä mennään, niin huomaa menneensä. Ollaan nyt Saunamäellä. Tauolle on liian aikainen hetki tässä vaiheessa päivää. Me ollaan nyt menty täältä granaattitaskusta. Mitä tää laite sanoo? 3,7 kilsaa. Ei semmonen 21 ja vähän päälle kilsaa jäljellä. Nyt päästään saunaan. Kyllä. Ai lounaat siellä. Ehittiin jo tottua tämmöiseen kulkukelpoiseen tiehen. Nyt me lähdetään Nurmijärven tielle. Via Dolorosa. No, siellä on joku jättää tosiaan retkieväät tuohon kylti taakse. Häpeä sinä. Tämmöisessä hangessa. Mennään tästä lumiselta tieltä tonne sulaneeseen metsään. Tai sitten ei, niin tässä saadaan muuten vesistöylitys aikaiseksi. No, tässä menee vielä polku, niin katsotaan jos me päästään tosta vähän eteenpäin. Tuolla on sitten taas sulaa metsää tossakin. Ja no niin, sillä lailla. Parempaa suojaan viheltää. Se oli rankka pätkä. Kyllä. Ei se ollut pitkä, varmaan 200 metriä, mutta jumalauta, että tuntui. Lumikenttä. Onneksi vähän sulaa. No tommosta on varmaan kyllä edessäkin, että katsotaan vähän millaista reittisuunnittelua sitten tehdään. Pyytään sitten hakemaan, jos se 25 kilsaa täällä. No, evakuointi. Älyttömyyksiä asti kasvavat kinokset.
hidastaa meidän matkaa niin perhanasti. Nyt on Jarno meni lähteä katsoa, että löytääkö tuolta tien metsää, joka olisi ehkä parempi tai ehkä huonompi. Tässä näkyy tämä esitallustelija, jonka luomia askelia pitkin ollaan menty, mutta nyt nekin vähän täällä katoo. Niin kuin näkyy, niin polvea myöten täällä kahlataan. Tuossa taas 50 metrin päässä sulaa tietä. Ahaha. Eteenpäin mennään. Välillä ei uppoa, välillä uppoa. Tän mukaan 5 kilsaa menty. Onneksi mä menin. Joo. Tosta varmaan pääsee. Jes, sula, taukopaikka. Aika hyvä. Tässä kohtaa ei tunnu muuten raskaalta muuta kuin ajatus siitä, että seuraavat 20 kilsaa edelleen tässä samanlaista lunta. Mutta niin, se on sitten tätä psykologista peliä, jossa ei kannata antaa periksi tässä vaiheessa, koska sitten tuhoaa itsensä. Aurinko paistaa. Lämpötila on ihanan optimaalinen, ei liian kuuma eikä liian kylmä. Jalkojen ja sukkien kuivaamista, koska kyllähän tätä lunta ja vettä on jonkun verran tullut. Ei kuitenkaan tätä niinku pahaa maasta on kuin reilu 12 kilsaa. Ja sitten sen jälkeen 7 kilsaa maantietä, joten eiköhän tää tästä. Noniin. Kuivat sukat vaihdettu ja matka jatkuu. Jep. Tuolla takana näkyy se meidän taukopaikka. Me ollaan varmaan 15 minuuttia kävelty tätä 200 metrin suoraa tässä. Ja se on tällä hetkellä ei ole se, että on huonoa tuuria kun uppoo lumehangesta läpi, vaan se on hyvä tuuri, jos ei uppo. Ja ne kuivat sukat, jotka vaihoin tossa, niin ne on jo ottanut lunta ja ne on märät. Tämmönen salpavaellus suosittelisinko huhtikuussa lähtee. No, jos tykkää hangista ja on lumikengät tai jotain tämmöstä harrastusta siinä mukana, niin miksei. Mutta miksi me ollaan täällä? Koska kyseessä on etäsotilasmarssi. Eihän se sotilastoiminta kato, että no mä lähden viikon päästä tai katsotaan kun lumet on sulanut, vaan sinne lähdetään sitten kun on pakko. Jos olisi ollut koko päivä tämän lumihankkikahlaamisen lisäksi vielä semmoista vesisadetta niin kuin aamulla oli, niin olisihan tää paljon ikävämpää. Always look at the bright side of life, eiks niin? Just ne. Täällä on muuten tulva. Mielessä. Onks toi silta? No. Missäs tässä? Tuolla on vittu taukopaikka. Sieltä kuivataan näitä kamoja. Onneksi tää on lämpimään päästä. Okei. Onhan tää ihan ok lämpöstä. Vaikka kyllähän tää pikkasen saatiin pätkää nauhalle. Kiitos GoPro laadukkaan suorituksen, niin se otti 32 sekuntia sitä alkuun. Ja pisti sitten itsensä tilttiin. Oli reiteästi vettä, joten housutkin kastu siitä huolimatta, että kengät otettiin pois. Kengät ei kastu. Nyt on varpaat jäässä. Onneksi tässä toisella puolella oli heti laavu. Eli tosta me tultiin yli. Tässä on varmaan 4. matkasta on tää silta. Kyllä tässä on ollut yllätyksiä tässä matkassa, että jos tästä selvitään, painosanalla jos, niin sit selvii mistä vaan, mutta mikäänhän ei ole ihan täysin varmaa tässä vaiheessa. Kengät on lumesta märät, housut on reiteästi märät, kaikki sukat on märät. No, positiivisena. Takki ei ole märkä, aurinko paistaa,
Housut on nyt märät, sukat on pikkusen märät ja kengät on myös pikkusen märät. Ihan hyvin menee 3. menty tästä varsinaisesta maasto-osuudesta. Ehkä vajaa 3. Eikä tääkään nyt ollut vielä maastoa kokonaan. Meillähän oli siinä pitkä pätkä hyvää sulaa maantietä. No, ei pidä demoralisoida itseään tässä vaiheessa, koska meillä on vielä paljon suoritettavaa, kuten näkyy. Tossa oli äsken lumen syvyysennätys. Se oli lonkkaan asti. Upot tossa ees koko ajan, mutta ärsyttää kun nousit ylös ja sit taas alas. Tällaista täällä on nyt about 3 kilometriä. Tästä jos selviää, niin on kyllä kovia. Se kun miettii, että millainen tää vaellus on ollut, niin se on ollut jopa tällaista. No, tuolla lumea olla ilmeisesti jonkun verran vettä, kun meitä äsken vielä näin taina olla. Jaa. Joo. Mitä sä oot mieltä? Pusketaan nyt eteenpäin. Ei nyt tosta pääse nyt tietä pitää suoraan. Mennään sitä. Vaikka tää kiva onkin, mutta... Vähän haistaa sarkasmi tossa. Se varsinainen polku muuttui sen näköiseksi, että... Tai ei se mitään muuttuu, se vaan jatkuu samanlaisena mitä mentiin tossa. Niin todettiin, että nyt meidän on pakko ottaa pätkä tietä, että me päästään tässä tämän päivän aikana maaliin. Jalat alkaa olla paketti. Toinen menee ylös, toinen alas. Joo, mä huomasin sama. Otetaan vähän kovempaa ainetta käyttää. Klassikko. Luulen, että tässä kohtaa pitää ottaa toinen palo. Pakko vähän mennä tälleen niinku ihmisten tietä pitkin. No, tällaista tietä on nyt varmaan kilsan verran taas menty, mutta onneksi tässä kohtaa ei ole kuin vähän nilkkaa asti tota lunta. Se on paljon kevyempää. Hirvet on tehnyt meille hyvää väylää täällä. Näin kyllä vähän päällystää sitä myös. Päällystetystä tiestä puheen ollen, niin siinähän sitä taas on. Lipputangon mäelle päästy lähestulkoon sulaa tietä pitkin ylämäki. Jotain 9 kilsan luokkaa menty nyt. Kannatti ottaa köysi mukaan. Nyt siitä tuli pyykkinaru. Siinä sitä perinteistä Knorrin pussipastaa. Carbonaaraa. Pitääks meidänkin jättää nää nyt tänne? Huonon esimerkin mukaan. Siinä olisi lounas ohi nyt sitten. Matka jatkuu. Sää 15 tai 16 jäljellä. Energiaa saatiin todella paljon lisää. Ja tossa kun vaihtoi kuivat sukat, niin nämä kengätkin lopetti litisemiseen ja lätisemiseen. Eli ei ole enää niinku montaa senttiä vettä siellä. On kiva lähteä liikenteeseen, kun tässä on heti sulaa, mutta kuten arvata saattaa, niin kyllä me vielä lumessa kahlataan. Varusteista sen verran, että tämä Tetsari on kyllä osoittautunut mainioksi. Jos kävellessä pystyy vetämään snäkkiä ja laittaa latausta GoProhon tai mihin haluaa. Ja kepsi mittailee tuolla granaattitaskussa. Ja sitten toi ensiapulaukku, josta löytyy ihan kaikenlaista. Ei oo ihmiset on mennyt jalanjälkeä eikä suksien jälkeä näkynyt enää pitkään aikaan moneen kilometriin. Hirviä sen sijaan mennyt paljon.
sorkkien jälkien päälle astuminen kengillä ei ole ihan sama juttu. Joten tässä on vähän tasapainoharjoitusta samalla. Niin. Paunointie. Tän piti olla vähän isompi tie kartan mukaan. No, se ei ole riittävän se, että se olisi sula. 3,8 kilsaa muhikkoa. Muhikko oli se edelleen laavu, missä oltiin. Ei kun siis se, missä kahlattiin. Siellä me täydennetään vesivaroja. Tehdään koktaili. Vedetään sinne varmuuden vuoksi desinfiointitabletti. Vitamiinitabletti. Mukavaa, saavutaan taas laavulle. Takamaa. Tää on tämmönen paikka. Jatketaan 1,5 kilsaa. Ja sitten voisi olla, ettei olisi enää lunta tiellä. Metsän puolelle tultiin, kun tässä on muutama metri pidempää sulaa kuin se siitä sitten. Nyt on metsässäkin lunta. Aurinko paistaa. Tällaista tää on taas ollut viimeiset 3 kilsaa. Vesa näyttää sit mallia mitä 100 metriä juostaa. Intoa riittää vielä sotilalla. Paunion suo ei lopu koskaan. Ei. Tässä kaivaa kuoppaa ja mennä muitakin suomalaista kahtelemaan. Ovi homma. Nähtiinhän me hirviöitä sitten kuitenkin. 2 nuorta hirveä naarasta vissiin. Siellä ne painelee mäkeä ylös. Kyllä Nokkelasta menee isot koneet siellä. Oh. Hyvä, että ne meni sinne päin eikä tänne päin. Paunion suolla ollaan koeteltu uskoa ja päästiin tälle tielle. Arvuuteltiin, että mahtaako se olla aurattu ja on se. On se aurattu. Mä en enää hyväksy sitä, että tieliikennelaitos käyttää hirviä näiden teiden kunnossapitoon. Kyllä, kyllä. Näin jätetään taakse 7 kilsaa vai enemmän lumihankeen. Saadaan kohta nähdä vaikka auto tai talokin. Kengät on ihan täynnä vettä ja märät. Positiivisesti, jos tosiaan jalossa vielä tuntuu. Joo. Joo, positiivisesti. Haluaisin lumipallo. Otat olla jääpalloja. Imeskelee siitä maut Kyllä, pois. ajateltiin, että löydettiin ensimmäinen sankarihauta, mutta onkin koirahauta. Jos sano, tää voi olla kuule sankarikoira. Kyllä. 2 kilsaa hostikkaa jäljellä ja siitä se semmonen 6-7 kilsan loppusuora. Aika hyvä, aika hyvä. Aikaa meni siihen tosiaan lumi-infernoon tosi paljon. Raskasta. Lintutorni, mallia Etelä-Karjala. Olipas tää. Sairaanvaara. Mä en tonne pääse sisään. Tää on tää ulkopuolella. Hyvä, täältä tähystää. Vesistö. Vähän helppo. Ei tää joki vissi aina ihan näin korkealla. Nyt me mennään kattoo Hostikan linnoituksia. Täällä on bunkkeria ja luola ja kaikkea hurjapäistä. Sammakko ei ymmärrä, että tässä ei saa olla. Chop chop, mennään nyt tois. Se on just tossa niinku rengas. Uralla. Nyt se lähti oikeaan suuntaan. Noniin, jatkas vähän vielä. Vähän vielä. Pappadam, pappadam. Se on semmonen juttu, että jos tänne tullaan panssarivaunuilla, niin poimintajoukot on jo valmiina.
Tässä on tarvittaessa konekiväärillä sit suojattu tässä vähän matkan päässä olevaa luolaa. Jotta luolaa pääsee, niin päästiin taas tuttuun ympäristöön. Eli hankeen. Tällä kertaa täällä onneksi menee ihmisen jäljet. Sieltä tulee meidän erikoisen rauhanturvaaja Jarno. Oh yeah. Moi. Jaha. Vähän on jäätä, mutta vähän on myös maatakin täällä. Missä tässä oli maata? On kyllä. Aha. Sitten lähtee tunneli tonne. No. Mikähän tää? Täällä on jotain hirveä tuuli. Hyvin suunniteltu, kun menee toi vesi tonne alas, niin tää ei pääse tulvimaan. Taas tollanen. Onko tämä päällistelee? Siellä on tunnelin toinen suo. Mikä tää nyt oli olevina? Hostikaan joku tulenjohtoluola. Tossa varmaan, tiedätkö, että meinattu tehdä toi täystystorni tai semmonen periskooppi. Ammuntakupu. Jolla on sitten kerrottu, että ampukaa. Lidli. Joo, ihan maukasta. Linde. Mikä oli matkan paras kohta? Luola. Mutta kyllä mä eniten tykkäsin siitä munia myötä olen hangella. Nyt henkisesti ehkä raskain oli se Paunio suo. No joo, se oli kyllä. Se oli niin pitkä. Jos ei muuta, niin kunto kasvaa. Toivotaan. Niin. Siis tätähän pitäisi tehdä säännöllisesti. Niin. Kerran viikossa. Niin. 25 kilsaa. Alkaa tulla kylmä, niin tarkoittaa, että pitää lähteä liikenteeseen. Se on just näin. Noniin. Hyvä äijä. Nyt on suoritettu. Kyllä. Morjes. Hän jatkaa vielä, kun hänellä on se virallinen osuus. Ja me lämmittää saunat, jos laittaa ruokaa. Mulla on nilkka alkaa olla siinä kunnossa. Mutta mä sain varustetäydennystä, elikkä lisäenergiaa. Viimeiset kilometrit menee. Paseen, 2, 3. Ja päämäärä. Onko tää oikea mökki? Loppumatkan statsit on, että onko tehtävä suoritettu? Myös tää kepsi hyväksyy. 27,9 kilsaa. On se kova. Kyllä, moving time. 7 tuntia ollaan liikuttu. Okei, 5 tuntia siis lööpäitä. Pelkkää löysellä. Mä luulen, että tää ei laskenut liikkumiseksi sitä, kun me oltiin todella hitaasti kiinni siellä saakeli hangessa. Niin voi olla. Siitä lähtee. Siitä lähtee.